Mutta sulla on 10 vuotta takana ja monet sanoo, että trial on hirveän vaarallinen laji. Mitä sinun mielestä? Ei se oikeastaan ole, jotta tässä on vaarallinen. Tuli heti etsiin, mutta ei mitään annettaa miehen näyttää, mitä hän osaa. Hän sotki niin paljon tätä teidän kahdeltuun jelun on tässä vähän hiljaa ja kyselen sitten vaikka jälkeenpäin jotakin. Tässä niin kumpi johtaa. Se on kyllä. Tuomo johtaa kyllä tässä tämä vähän. Nyt otti oppia heti, että miten tässä. Tuomolla on semmoinen hiuksen hieno etumatka, eli Tuomo on jäljessä tässä. Tuo oli pyörä, nyt on pyörän verran luovutti. Hyvä Tuomo! Tuomo! Keulasta mitta, hei! Keulasta mitta! Se Tuomo voitti, eli kirri kirjata Tuomo. No niin, ja tässä nyt Tuomo niin sanoo vielä, että otetaan takapyöristä mitta, kun tässä on jokaisella vähän härveliä ja toisella pidempiä lyhempiä härveliä mukana. Elikkä kuka viimeisenä tulee takapyörillään tähän maalilinjalle, niin on tämän kisan voittaja. Onko mittaat savolaiset lähteillä nyt liikkeelle? Tässä on minusta kahtoa, täältä alapuolelta kahtoa, niin toinen raktori on tässä pikkusen ottaa jo etumatko. Mutta tämähän ei liiku mitään varmaan etänä dieselin ottanut tämä ensimmäinen tässä. Ja tämä ei enää oikeastaan minnekään, mutta tuossa on. Niin otettiin lisää painakin tuonne, mutta ei liikaa. Sitten on tuolla. Ja niin, nyt luettiin taksikoimaan, luettiin käytetään rattoon hyväksi. Oikeastaan tämä alimmainen valmetti taittaa nyt olla vähän hittaampi mielenki.
mutta niin tuota varmaan nyt tuolla en tiedä onko Trajalissa siellä ajajia, mutta niin tuota tää on vaan ainakin tältä osin. Hienosta suorituksesta ja kaikille kuskille tietysti. Gracias.